Eli tota, jos jotain apua tarvitte, niin voitte puhua miestä ja mikä ettei myös kanssa pelaajien tota, puoleen kääntyneen, eiköhän sieltä neuvoja tule. Jäädään, mennään heti asiaan, eli varsinaiseen pelialueeseen. Pelialue on 40 hehtaaria kauttaaltaan aidattu ampuma-alue, niin että vaavin aita on tota Lahnuksen tietä vasten. Siellä on selvä kana-aita, kaikki muut kolme sivua. Ja sitten aidattu vähintään kaadella metallilangalla. Se aita on tänä vuonna tarkistettu, jotta ne langat sieltä pitäisi löytää. Tarkoittaa sitä, että jos tunnette, että olette eksyneet, ette kuule mitään ääniä eikä kukaan vastaa teidän huutoihin, niin johonkin suuntaan kävelemällä törmätte viimein siihen aitaan. Ja sitten ihan vaan arpapelillä, niin jompikumpi suunta sitä aitaa seuraamalla johtaa nopeammin tuonne parkkipaikalle. Edellyttää, että kukaan ei pyöri ympyräänsä. Pelialue jakautuu maantieteellisesti kahtia tuon tien suhteen. Tie alkaa tuolta parkkipaikalta ja päättyy pelialueen toisessa päässä olevaan hirvikiväärin rataan. Alueella on kolme ampumapaikkaa. Tien päässä oleva hirvikiväärin rata, tuossa tien toisella puolella haulikkorata ja tämä pienoskiväärin rata, jossa me tällä hetkellä ollaan. Oh!